Tällä vinkkivideolla kerron sulle, että miten on helppo tehdä tämmöinen yksinkertainen, mutta toimiva tuppi sun puukkoon. Eli ajatushan tässä on semmoinen, että teet tämmöisen puisen kotelon sun terälle ja sitten tähän puiseen koteloon liimataan nahkasuikale ja sitten tämmöinen toinen nahkapala niitataan tai ommellaan kiinni tänne. Niin saadaan sitten tehtyä tämmöinen tuppi, eli puukko painuu tonne puukotelon sisään ja sitten täältä saadaan napsautettua neppari kiinni. Niin saadaan puukko pysymään sitten nätisti paikallaan. Ja täällä taustalla on, tää on niin kuin vedetty 2 viiltoa tohon, eli tää on niin kuin ikään kuin 3 osaan jaettu tämä taustan nahka. Ja nyt sitten sä voit työntää nahkavyön täältä välistä, niin sitten se pysyy täällä sun vyöllä hyvin. Mitä sun täytyy huomioida tässä, niin kun sä lähdet suunnittelemaan tätä tupen valmistusta, niin mieti, että onko sä oikeakätinen vai vasenkätinen ja haluatko sä pitää tätä niin kun sulla niin kun oikealla vai vasemmalla puolella. Et itse esimerkiksi tykkään, että tämä on mun oma puukko, minkä joskus tehnyt, niin mä oon oikeakätinen, niin mä tykkään roikuttaa sitä täällä, että mä saan sen tosta napattua helposti pois tätä tupesta. Tämä on oletettavasti vasenkätiselle tehty, koska se on tällä puolella. Ja sitten saat miettiä vielä sen, että vedätkö sä sen nahkalipareen tästä näin päin vai miten päin sä laitat sen, että olisiko se parempi, että se olisi ollut niin näin päin tavallaan, että sä saat tosta sitten aukastua sen klipsin. Tähän saat sitten itse miettiä, että miten tämä toimii sun käytössä parhaiten. Sitten tässä kyseisessä tupissa ehkä pikku kritiikkinä antaisin sen, että tämä on aika lyhkäinen tämä pala tässä, että tämä pala saisi jatkuu esimerkiksi tonne asti. Niin se olisi vähän pidempi se nahkalärpä, niin se olisi helppo niin tuosta sitten aukasta se vyös tai tämä klipsi. Toinen asia, mikä tässä kyseisessä tupessa on vähän haaste, on se, että tämä on tehty tämä puukotelo todella kapeaksi. Itse asiassa tässä on toinen puukko tulossa, missä on ihan sama juttu. Tämä on varsin kapea. Ongelma tulee siinä, että kun tämän puukon työntää tänne tuppeen tai tänne puiseen koteloon, niin sitten tämä nahka vääntyy tässä mutkalle. Eli tämä vaneri tossa on tässä kyseisessä tupessa 1,5 milliä, niin se voisi olla esimerkiksi jotain 3-4 millistä, niin sitten se ei tekisi tuommoista mutkaa. Ja sitten tässä olisi tietysti mahkui tehdä tästä paljon hienompikin, niin tämä tietysti varmaan oppilailla, kun tämä on kesken, niin se hioo tämän yläreunan tuosta tasaiseksi hiemokoneella ja sitten tähän laaserille, kun tyylikäs logo. Ja samoin sitten tässäkin niin voitte muotoilla näitä taustanahkoja niin kuin oman maan mukaan, että meneekö se puukon muodon mukaan vai miten. Ja tänne itse asiassa voisi olla kiva, että jos teet tästä nahkaklipsistä vähän pidemmän, niin siihen voi sitten myöskin tehdä tämmöisen pyöristyksen päätyyn ja sitten tonne voi vielä ampua laaserilla tohonkin joku logo, jos haluat. Ja teet itselle semmoisen mahdollisimman tyylikkään ja toimivan tupen.